teitä on saapunut näin iso joukko tänne juhlistamaan kanssamme 100-vuotiaasta VPK:ta. Joo, eli me ollaan täällä Nurmijärven kirkonkylällä Maaniityn koulun kentällä viettämässä Nurmijärven keskus VPK:n 100-vuotis yleisötilaisuutta. Täältä löytyy lapsille seikkailurataa ja pomppulinna-tyyppistä ja sankoruiskuja, pikkupaloautoruiskutusrasteja, saa sammuttaa liekkejä ja 601 ollut kakku- ja kahvitarjoilu, paloautoja, vanhoja ja uusia sekä muuta kalustoa. Meillä on nyt tämmönen 100-vuotis juhlavuosi teema ollut tässä ja vapputapahtumaa ja muita esittelyitä ollut jonkun verran ja vielä on tuossa marraskuun lopulla tulossa päivä paloasemalla tapahtuma, jossa on avoimet ovet tuossa paloasemalla.